siinä mielessä niinku... Nää pelit aina julkaistaan rikkinäisinä, siitä ei oikeastaan voi pitää sillä sellaiselle ilmiölle. Mä itse asiassa tykkään tästä, kun tää meiltä vetää noin kulmat tossa tunnelissa niin semi-uskottavasti. Oi ei. Päihini tältä. Oi ei. Tää on muuten ensimmäinen, taisi olla ensimmäinen kuolema tässä pelissä. Mä koko ajan väänsin väärään suuntaan tota tikkua. Mä pääsin, mutta niin. Ei kun mä että... Okei. Okei, näköjään se, että tää täytyy mennä läpi ilman, että... Mä luulin, että mä vedin äsken oikeaan suuntaan tattia, mutta en mä ole sitten vetänytkään. Tätä saa pikkasen terveyttä, mutta se meillä on siltikin... Ammukset vähän niinku lopussa. Nyt tuntui vähän kovemmalta toi tyyppi, että mä jotenkin oon feilannut ton kohdan monta kertaa. Calling the tram now. You're gonna have to sneak out the way you came in. Look for a vent in the far corner. Yleensä kiireessä kehitetyn pelin niin kun merkki, jos tosiaan niin... Vaikka sitten poppii. Se ei suostunut juoksemaan tässä kohtauksessa myös. What was that? Kaksi yhdellä iskulla. Jes, muoteja. Tänä ampua sitten päähän ensimmäisenä. Jos luodit kerran säästää terveyttä, niin mikä ettei. Tuli voimaa. Se oli turha tallentaa, kun se kuitenkin tallensi vaan edelliseen checkpointtiin. Mikä ehkä ymmärtää tietysti. Neljä krediittiä. Yksi luoti jäljellä. Meillä on vähän ikäviä näköjään. Okei. Okay. Mä en tota krippiä osaa vielä silleen käyttää. Siitäkin olisi varmaan ollut hyötyä.
vähän enemmän ammuksia. Mikä on ihan iloista. Oh no. Peli antaa ammuksia, tää ei oo ikinä hyvä merkki. Vartijaroboteilla on vaan no merkkosia terminaattoreita, niillä on aika hyvät. Tulette takaa, ei tuu takaa. Aha, se pitää ampua pää. Kiitos vinkistä. Terminated. Saaks näiltä mitään? Decoderi. Jaha, se on telottanut jonkun ampumalla päähän. On helttiä. Niin toi on tommonen mini-pomo oli, mikä piti hoidella. Mulla on 5 laukausta. Oliko toi nyt tuhlaamista, mutta kun terveyttä ei ole ylimääräistä, niin mä mieluummin ehkä käytän näitä ammuksia pois sitten. Kaan. Vähän luuttia. Ihan hyvä. Jo ajattelin, että saattaa tulla ongelmia tän kanssa, kun mä investoin, niin mieluummin päivityksiin. Jaha. Meni ilmastointikanavaa. Exit station. Mielelläni. Aha. Say what now? Ansa. Onko tämä kohta missä vaiheessa tää kaveri kääntyy minua vasta? Jäänyt tappelemaan. Elias, I made it and at the checkpoint. Good. Now get to the window and tell us what you see. Jupiterin ja lunta ja mun pitäisi katsoa.
that's one hell of a view. Yeah, you got the hell part right, bro. It's a big storm blowing and you don't want to get caught in the middle of that. Yeah, I see it. I got eyes in the hangar, too. Yeah, that's our ticket out of here. Yeah, I ran plenty of jobs out of that place. It feels like a lifetime ago. We will get you back to that life. You just gotta stick to the plan. This means you need to get your ass to the habitat, Dom. Well, how the hell am I supposed to get there? I know I said this would be easy, but trust, I got your back. What is that supposed to mean? You should work down there, collecting research, you might say. I made some recordings. The software I uploaded to your core will trigger them when you get close. Just follow them, and you will get to the dome. Then what? I'll pick you up at the tram station. Easy peasy. Easy peasy. I'll be in touch. No. No, you won't. You're going underground, man. No signal till you reach the dome. Well, that figures. Is there anything else you haven't told me? Yeah, there should be a hatch nearby. And, good luck, Jacob. Yeah, you too. Stand by. Cycle complete. Mandum Downs. Mä otan ehkä tän päivittämisen vähän tosissaan, enemmän tosissaan niin nyt, kun Dead Space 2 on niin huonoja muistoja, että siinä jäi päivittämättä. Tää päivitin väärään suuntaan, tää aloitusasetta. Mä kuvittelin, että plasmakattarilla pärjää pelissä. Niinhän siinä pärjää, mutta se ei lopputaistelussa ole silleen niinku hirveen hyödyllinen. Et niinku se oli vähän sillain niinku ikävä juttu. Lopetusanimaatioita tuli jo 30 nähtyä niinku lopputaistelussa. Mä totesin, että se, joo, tää peli jäi tähän sitten. Dead Spaceilta. Näyttää pomotappelu areenalta. Täällä on jotain kivaa, mitenhän siihen pääsis. Aha. Tää ei voi hyödyksi käyttää tätä staasia, tätä grippiä siis. Monsteri. Mä pystyn pistämään tän tähän näin. Noin. Samoin tossa on laatikko. Laatikoiden siirtelyä kauppapelissä. Tänne muuten taisi olla Dead Spacesissäkin tämmösiä niinku alastetasoisia tehtäviä. Ongelmanratkaisua. Nice. T
tätä ei missään nimessä näitä kannata heittää pois, kun niistä saa rahaa. Eli mun kannattaa vaan tota staasia käyttää itsessä vähän enemmän, jos olisi hyvää siihenkin kivasti. Tää on kyllä nähnyt parhaat päivänsä tämä. Onks tää nyt se punainen putki sitten? Eikö tämä on punainen putki ja se menee tonne, joo. Nyt taas voi olla vähän huolestunut, kun peli antaa ammuksia. Mitäs mä sanoin? Dynamiikkaa tai kakkadynamiikkaa. Magnum teki ihan hyvää jälkeen. Verta suolenpätkiä ja kakkaa tässä pelissä. Vapaa-ajalla tulee tehty ja pelattu. Se kuulostaa hirveen hyvältä. Varmaan se tyyppi jäi. En ole kovinkaan hyvältä. Entry 21C. Guards on rotation. I've got to make this quick. There's a pipe leads to tank 6. Yeah. I don't see any access. I've got to find a way inside. Se oli ihan kiva. Kymmenen kautta 17, okei. Kymmenen aseessa ja maksimissaan 17, siinä on joku käsi muuten.
näin sulakkeet pitäis pistää. Oh, se on iso. Edelleenkään käyttää tosta asiaa. Kukossa joo. Aula. Koko. Kiitos vinkistä. Mä en tiennyt, että tonne ei pitänyt mennä. Tunni 800 olisi räjähtäviä. Damage upgrade voisi olla aika kova tähän. Lisius responsibly. Okei, tähän saisi aika kivoja päivityksiä. Ai pahoin. Varmit on ikäviä. Kuuska ammusta. No joo. Mutta kuitenkin 10 aseessa, niin ehkä se tuleva pomo, jonkinlainen pomotappelu, niin on. Tässä meni tonne sitten. Seuraa punaista.
putkea. Jaha, taas ollaan kakassa. Ei se tuhoutu. Tätä voisi käyttää itsensä huomattavasti enemmän. Jos vaan saa tilaisuuden. Aa, näitä voi heitellä jeditempuilla. Hienova, hienova. Pääsis ylös. Mä en tiedä, haluanko mä välttämättä sinne, mutta... Tuossa on aarearkku, mutta siinä todennäköisesti tulee jostain hyökkäys, kun mä menen siihen luokse. Tuossa on, toi on varmaan räjähtävä tynnyri. Kauas me ollaan pelattu, että näitä räjähtäviä tynnyreitä on tullut. Ja tässä aika pitkää aikaa on mennyt. Et sillä lailla niinku ihan ok. Ai miten niinku lukee peliä hyvin. Mä en vaan sanonut, tossa mulla meni vähän tappelupöpä huonoksi, huonosti niitä. Okei, siinä oli ammuksia. Täällä on toi noin toi. Ihan fine. Mä en sanonut tossa... Mä olin just niin kun aikomassa räjäyttää sen räjähtävän tynnyrin. Siis tommosen niinku propaanipuppisäiliön, kun niinku tosiaan niinku... Otin osumaan ja meni sivuun se tähtäys, niin mä en pystynyt ampumaan. Ihan hyvä tilanne, mut hieman niinku arvattava. Sehän tässä kai on, että tää on aika arvattavalla. Tuo tarvii sulakki. Okei, selvä. Me tiedetään, mitä meidän tarvii tehdä. Tää on jännä tota noin niin kuin ratkaisu, että tässä ei ole mitään tämmöstä karttaa. Se asettaa aika paljon niin kuin vastuuta niin kuin tolle
tässä on suunnittelijalla. Et kaikki niinku reitit pitää olla valaistuja, eikä saisi jäädä, ei saisi eksyä, eikä saisi jäädä jumittaa johonkin niinku myöskään. Näemme kannattaa jalkoihin ampua myöskin. Ja säästeliästi käyttää näitä aseita. Nyt ei toimi. Luulin, että toi... Joo, eli mä taisin käyttää nopeassa tahdissa niin kuin GRP-patterit pois. Mun on vaan kaikki kuulat on aseissa. Joskus mä vaan mokaan ja tiputan sen. Meillä on kyllä terveyttä, että... sen verran noita ensiapujuttuja, että mä voisin ihan varmuuden välttämiseksi tehdä näin. Olen taas ottanut päihini tässä viime aikoina. Jotkas vähän tullaan taas. En oo detaileihin en oo koskenut, että RTX tässä on nyt tällä hetkellä päällä ray tracingi. Et niin kun, siitä tulee ihan hyvän näköinen peli siis. Kaunista rumuutta. Joo. Okei, ja tämä on lukossa. Siellä on hirviöitä, selvä. Keep here, do not block. Tää sama tyyppi, kuin mikä ei meidän kaveri on. On. Yes sir, just wrapping up. What? First, we're going to need the console code. Pitää puhua. Should look for that guard. Tätä tulla samaa paikkaa. Office. Death is coming. Kyllä. Tää ei näytä vartijalta, tää näyttää vangilta. Tää inventaario pitää olla näin pieni. No okei, okay, terveyttä ainakin löytyy nyt kaapeista niin kuin lähialueelta tosi kivasti. The choice is yours. UGC printing for all your needs. 1200 kädessä. 1800 vaati tää
rehtävät luodit. Tosin se olisi kyllä aika jees. Sitten nää sais vähän halvemmalla. Damage upgrade muun muassa tohon noin. Mä sanoisin, että mä tuun niin usein käyttäneeksi tätä, että tässä vaiheessa niinku damage upgrade on ihan hyvä tähän näin. Patukkaa. Cycle complete. Sitten tästä näin. Mennään tosiaan varmaan. Ei tehnyt yhtään mitään. Vasta sitten kun me mennään uudestaan tosta, niin se pomppaa. Shoot the tentacles. Selvä. Niinpä tietysti. Shoot the tentacles. Tentaclesen mutations. Okei, tentakkelit varoittaa, että se mutatoituu. Ja niillä on enemmän terveyttä ja ne on vahvempia. Okei. Kiitos vinkistä. Okei, eli siellä on tikkaat. Listen, if you can hear this, just shoot the tentacles or smash them with your baton. It's the only way. Otherwise, they just get bigger, stronger. I can hear them. They're coming this way. I'm not gonna let them get me. I'm not gonna end up like that. Jaha. Tämmösiä nekromorfeja tällä kertaa. Ei oo plasmaleikkuri. Mulla on tilaa. Okei. Okay. Ikävää, jos se mutatoituu, niin sitten se saa niin yksinkertaisesti vaan lisää kaikkea kivaa. Jaha, siinä on jo kippi. Oliko se tää kaveri? No mutatoituneet näköjään niin oikeesti saa sitten. Eli tosta toi pitäis laskea alas. Seuraavaksi. Herb cycle initiated. Here we go. Herb cycle in progress. Jaha, kato, pitää on katossa. Yeah.
Warning. Anomaly detected. Joo, voisin noinkin sanoa. Toi on anomalia. Ja niitä tulee lisää. Stomp, stomp. Alkaa osua tänään muuten. Täällä oli takana kans yks ensiapu. Piste. Vaan muistinko mä väärin. Vahva ehkä. Haa, kaiteet jopa. Harvinaista, että skifipaikoissa on kaiteet. No niin, sinne vaan. Viemäriin. Oh no. Eipä tietysti. Beginning pressure check. Mennäänkö vetoa, että pressure check epäonnistuu? Epäonnistuu ja sitten tulee perään.